40 seconds remaining in this match. Score is still 0-0. Only two advantages on the scoreboard. You can see the score for the other match. Joen tasainen, leivät luomano yksi. Sinähän voit toivon kerran viime. Porin näin, Joni. Eikä näy. Ja kun tätä finaalia 50 sekuntia matolla kolme jäljellä, niin varttisiin ryhtyy. Musta kiinni saadaan. Mikä vuotella johtaa 2-0. Number two.